Joo, mennään hetki. Niinko, Tordulla nyt uusi kone? Ei mulla uutta konetta, mulla vaan on i7 ja emo uudet, kun mulla oli ennen vanha AMD paskaprossi, niin nyt mulla on niinku 6 kertaa tehokkaampi benchmarkkien mukaan kuin ennen. Niin, otetaan infit, yksi infi C:lle ja loput tonne A:lle. No, eikö se oo ihan normaalisti ollut näin? Mutta siellähän on tankki vasta sanoo, että tuotaan se kyllä. Niin, niin sit meinasin, että tankki ja kaksi korjaajaa menee D:lle.